No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin, ja tällä kertaa sitten vuorossa jälleen Varmin simulaattori peliä. 15 Varmin simulaattori 15 pelistä. Ja nyt olemme tällä kertaa videossa numero 136 ja Varmin simulaattori 15 pelissä, ja tämä on Valkeala ja osa on Valkeala 2. Joten tänään olisi tässä tänä yönä kello jotain 2 yöllä, ja olisi tarkoitus nyt kuvata 4 videota tänään. Kaikki ne 2 Valkealasta ja 2 Rikantilalta, ja sitten ajan myötä sitten yön aikana osan, ja huomenna siis tänään päivällä sitten loput laittaisin YouTubeen, niin saataisiin tämä ajan tasalle, tämä kun ollaan vähän myöhäistä tässä nyt, kun tämäkin osa piti valmistua eilen, ja tänään oli sitten Rikantilan aika, niin samalla meinasin, että kuvaan tässä 4 videota tänään putkessa. Ja tai siis teen sillä tavalla, että otan nyt 2 ensiksi nämä Valkealaosat ja laitan tuohon toiselle tietokoneelle nämä sitten tästä kamerasta, ja sitten jatketaan Rikantilalla. Ja sitten 2 siitä ja sitten nekin tuonne toiselle tietokoneelle, sitten alan YouTubeen lataamisen. Niin viitti tässä samanaikaisesti lataa, kun menee niinku kätevämmin. No niin, aletaan. En ole pelannut tätä nyt, oli 12 päivää Valkeala. Katsotaan, missä me ollaan. Tuolla on joku metsäkone. Ai niin, me ollaan täällä näin. Täällä on vähän kaarettu puita, niin kuin näkyy tuosta noin. Tuossa on vähän kaarettu puita. Tuosta noin. Mitäs mun piti tehdä? Niin, tässä on tää metsäkone. Joo, se on tässä. Mennään tuosta alas kokonaan täältä koneesta. Mitäs täällä näkyy? Joo, joku kaatanut puut metsästä. Täällä on joku kone mulla täällä metsäkoneen lisäksi täällä taustalla. Onkohan se täällä päin? Täällä on toinen nosturi. Jättikokoinen nosturi. Nosturi. Ja kohta tulee aivastus tässä. Oho, kun on vähän kylmettynyt kai. Tuollainen nosturi astin tossa. Tuolla sen. Tämmönen. Koho, mitähän jotain pölyä mennyt kai kurkku. Enää. No niin, TMG Loginkki. Mennään tähän sisään. Tämmönen jättikokoinen nosturi, että siinä on lankakin. Vähän ajetaan tämän kanssa. Ajako niin korkeakin, että tämmösen hankin tänne. Vähän hidas. Meinasin ensiksi, että tällä saisi hyvin. Hyvin tota noin puita tota. On tota se, miten tää menee nyt suoraan tuonne alaspäin. Ai niin, se lähtee tonne päin. Tää on vaan niin, että hankalaa nyt vähän kun. Vähän hankalaa nyt tää. Tää muuten kuitenkin totuus on siinä se, että tonne noin ja oi oi. Nyt se kääntyy tosta noin. Noin, mä en muista enää. Täällä on jännä toi kun toi. Toi. Muista aina, miten tää kääntyy? Kääntyykö tää hiiren kanssa paremmin? Tämähän menee hiiren kanssa paremmin kuin tuonne alaspäin. Hiiri pystyy kääntämään paremmin tuonne, kun itse oikein pystyy. Joo, tämähän menee lankojen läpi, että tämähän ei sinänsä mitään haittaa tonne noin. Mennään tuosta, otetaan puu tuosta mukaamme, kun tää on niinku, pystyy siitä kokonaisia puita, kun tosta noin, mites tää meni nyt tosta, laitetaan. No. Laitan ne tästäkin sai. Koura auki. Nyt ihan noin paljon tarvis kouraa aukasta. Jännä vehike. Mennään vähän kauemmaks tosta, niin tuo lanka mitä merkitte tosta. Tosta nyt pitäisi saada sihdattua se siitä. Oi, näe mitä taas. Laitan tonne noin. Jaa, se pitäisi levittää vähän kouraa, nostaisiko se ylöspäin sitä. Ja joo, se pitäisi niinku ilmeisesti saada sitä lähemmäksi sitten ja sitten ylöspäin. Vielä lähemmäksi ajettava. Onneksi tuo lanka ei mitään haittaa. Se näitä. Ai, kun tää on vähän. No nostaa tosta kohdin. No, mistä tästä nyt menee? Nyt. Ei toi pyörittää tota. Ei se siitä pitänyt mennä. Vähän ylöspäin.
Joo. Mitähän se otti sen puun mukaan? Tämmösen juustin tänne Valkealaan. Tää oli kyllä hidas tuoda tänne. 6 km/h kulkee tää tämmönen. Ne onneks on lahot tolpat täällä. Että jos olisi semmoset jossain mapeissa. Ai. Nyt se tippu. Ei sen pitänyt tippua. Miten sen saa takasi? Toihan olis kääntyy toi. Toi auki ja... Ei se ottanut sitä. Näen mitään taas tästä. Vähän hankala ottaa maasta tää. Ne maa sisään tänne. Tästä nappuu tää. Ei se näytä. Ponkasi taas. No. Ihmeta. Mistä on näin vaikeeta näin? Onko se aina tuossa? No mitä se nyt sinne sit heitti? Ei sinne saa mennä. No ihke hitsiä se nyt tonne meni. Eihän tästä tuu mitään nyt tästä hommasta. Nyt täytyy päästä lähemmäksi. On tää vaikee yksi puu. Mikä nyt näin vaikee ennen ollut? En oo tehnyt taas tätäkään. Mielestä siinä on väärä suunta. Toho. Tää savepellos maasta. Miten sitä kääntää? Päätä kääntää. Ei sit saa käännettyä. Toi menee tonne. Yksi kääntyy noin. Vähän ainakin jo jännä puu, kun on niin vaikee. Ylöspäin. Ei se mene aina. Miksei se anna sitä? Vitsi sentään, alkaa hervot menee tämmöses. Sit se ottaa maahan kiittoa. Nyt vedetään tosiko. No vitsi. Miten mä saan sen tonne ylöspäin tonne? Tonne päin. Ja noin korkealle, ette te nää. Ei, liukuu. Liukuu. Tuliko se maahan kiinni tietysti? No sitten... Kyllä on vaikee, kun puu laahaa tuo maassa perä. Jännää hommaa. No vähän jännää hommaa tämmönen. Ette ole ennen nähnyt tämmöstä puitten ajamista. Paitsi että tää on niin. Nyt lasketaan tohon. Mene. Hyvä! Huh. Mistäs takaisin päästään nyt? Tää on pakkipuoli. Mikäs? Itse mitäs? Ai niin se on maassa toi. Täältä nostaa ylös. On maan sisällä, eihän se ihme... Ei hidas tää oli. Mä ajattelin, kun mä toin 6 km/h kulki, kun mä tän kaupalta tänne toin maantietä pitkin, niin ensin yritin lavetteja, ostin lavetteja, että saan joku rekkalavetin päällä tuotua, mutta täältä painaa niin paljon, tai 250 000 kiloa, vai mitä tää... Ei se niin paljon varmaan paina. Mut niin paljon painaa kuitenkin tää kone, että... Eihän se rekkalavetin, ne
nehän hajosi ne sillat sinne, ettei mä saanut lavetille sit millään. Ei sitä mitään tullut, se piti asfaltin päällä ajaa ja tämmönen hidas. Mä ajattelin, että vähän nopeampi ollut, mutta ei tää ollut. Ei tää ihan panssarivaunu nopeudelle mene. Painaa niin paljon, tossa olisi seuraava puu. Mennäs. En tiedä, onko tässä nyt mitään järkeä, mutta tää oli ihan niin kiva vehje. Saakohan näitä tän kanssa tehdä? No, tää on aika hassun näkös. Mitähän muuta tekemistä täällä olisi? Kun tämmösen kanssa leikkiminen. No, mä kaadoin nää puut kaikki tästä ajan kanssa. Nää kyllä saa, mutta tässä videolla on niin vähän aikaa. Ostin tämmösen lavetin, että olisin tän kanssa sen tuonut, mut kun ei ollut. Tää on tämmönen. Tän päällä yritin laittaa sen tohon, mut eihän se sinne menny. Sehän meni. Nosti, tää vääntyi ihan sikin sokin, se on niin painava. Tää on semmonen auto, jolla siirretään noita puimurin siirtoauto. Tossa on toi, tommonen, tässä on tämmönen rekka nyt, että tässä piti viedä toi peräkärry sinne kotiin nyt, kun ostin tämmösen kuorma-auton, ettei tarvii peräkärryjä ei tänne, kun traktori meni johonkin muualle, niin 13 000 rahaa, niin viedään tää sinne. Tää ei mahdu tuo kautta, meidän täytyy mennä tuo toista tietä, kun ei mahdu sillasta tää kuorma-auto. Ja putoo sinne jokeen. Tää kulkee 90 tää rekka, mutta mennään täältä kautta, tää toista kautta. Täällä ei oo sit siltaa täällä. Aika hulppeen näköistä viedä peräkärryä täällä siellä kuljetuksessa. Renaultti. Tää on modi tää Renaultti. Eihän tässä manneja. Vähän pieni teho tässä. On vähän pyöriä liian vähän. Ei ollut rahaa ostaa isompi semmoista. Se olisi enemmän pyöriä, ne olisi ollut herkeämpi kääntyä, niin viedään peräkärry tuonne kotiin viljanpuinnin takia tuonne päätilalle. Sinne, missä lehmät on. Mutta että nyt mennään tämmöisellä kuljetuksella, viedään tästä se rekka sinne. En tiedä yhtään juu, miten paljon kello on, kun ei ole tässä kännet, nyt sitä älypuhelinta tässä. Ollenkaan se tööttäili niin paljon, jätin sen. Tässä on onneksi täällä ei autoja tuu tiellä, nyt tässä ajellut. Ei täällä muissa mapeissa mulla kuorma-autoa tällä hetkellä ollakaan. Että tää on ainoa mappi tää valkealla, missä on. Että tästä juu tehdään nyt kaksi videoa nauhalle, että kolmaskin vielä mahtuisi. Silloin edellisen kerran jäi, että tuli kuin 13 minuuttia siitä, oliko se kotiseutu vai mikä siinä on. Niin meni vähän se silleen, jäi 5 minuuttia puuttumaan. Siitä ei voinut mitään, kun se vaan lopetti kesken sitten. Ei sinne vaan mennyt sitten sitä 4 gigaa, viimeiseen 3 gigaa oli siinä. Sitten neljännes videos. Mutta nyt tehdään tätä 2 videoa ja sitten laitan nämä 2 valkealla videoa tonne. Aika hulppea vauhti, 77 kilometriä tällä hetkellä tunnissa. Tossa on tuo. Mennään tuon tien kautta, kun täältä on se ojista yli, niin laitetaan tonne. Aika hulppeen näköinen nosturi, no me päästään kohta näkee. Pannaanko me vilkku päälle, tosta vilkutetaan tonne. Tässä voisi ajovalojakin käyttää tietysti, että olisihan se hienomman näköistä, kun olisi vaikka päivähää täällä on tietysti. Että tuolta no ajovalot toimiihan tässä ja tässä noin. Tööttikin toimii. Tästäkään, ai, jarrutetaan, mennä ohi, ai, nyt meni lähtee. Tästä vilkutetaan tänne näin. Yritti katsoa ohjaamon kautta, kun sitten on ojas koko yhdistelmä, että oikein osa ajaa sieltä ohjaamosta. Mä oon katsoa tuossa ohjaamosta kohta, mutta päästä. Ai niin, vilkku pois, ykkönen on vilkku vasemmalle ja kolmannen on vilkku oikealle. Ja kattovilkut, oi, se ulkkaa kattovilkut. Ei tää oo kattovilkkuja tässä koneessa. Mites taida olla tässä rekassa ei kattovilkkuja niinku raktoreissa. Ei tässä oo. On siellä takana kattovilkku, peräkärrys on. Peräkärrys on tuo takana kattovilkku, tommonen vilkku, vilkuttaa peräkärrys. Tässä autossa ei oo vilkkuja.
Siinä on metsähomma. Peräkärrykuljetus menossa, erikoiskuljetus. Ai, täällä on joku puu tiellä. Mentävä vaan raakasti puun yli. En tiedä miten käy, mutta tänne on kaadettu. Ai, nyt meni puu. Oi, mitä tapahtuu? Raakasti puitten yli menee kuljetus. Oho. Nyt on puut siellä alla. Mehän vedetään yli. En tiedä, pysyykö peräkärrykyydissä. Meni yli. Tuli vähän kaadettua tuossa naapuriin, niin se pyysi siihen kaatamaan puita talon vieressä, niin kaaroo niitäkin sitten siinä. Mä en muistanut enää ollenkaan, että täällä on puut tiellä. Aika paha. Joo. No päästiin vaikea paikka, ei ole yhtään muistanut. Peräkärrykin on melkein, melkein tipahtamain silloin. Ihan reunalla on toi peräkärry tuolla, että ei, yksi renkas on tuossa noin, niin mennään tähän lähemmäksi. On kyllä hitsi, justiin tuossa on renkas. Onko se tuo raudan? Kato, siellä pikkusen pitää rengas tuossa, kun tärisi tuossa. Putoakohan tämä peräkärry ennen kotia kyyristä. Noin koivuihin osu, niin myös tippua kärrykyyristä. Eikä ole raktoriakaan täällä, millä saisi takaisin se. Tiukka paikka. No, eikä hätää. Jos tää raktori löytyy, sitten saatais tää vedettyä tää kärrystä pois. Täällä ei oo tuot siltaa, niin tässä pääsee helpommin tämmöseen pitkään voi. Se sieltä just taisi mahtua, mutta ei sen aika vinosti menis. Nyt se ottais varmaan sillan kaiteeseen, kun se on noin paljon ulkona. No, jos tippuu, niin tippuu. Sellaista se on. Onneksi nää koneet ei väänny ja rikkoudu, jos nää tippuu, mutta oikeassa elämässähän se olisi kauhean katastrofi, jos peräkärry tippuisi kyyristä. Tiedä mikä aisa vääntys, laita vääntys, laita pellit. Jos tuolta tipahtaisi. Joo, lähdetään tänne lehmätarhaan. Ei tarvitse yhtään lehmää, onks mulla? Onhan yksi lehmä. Tuossa on yksi lehmä. Joo, tänne sitä tullaan. Valkealas, tiukan näköinen. Mistä saa raktorin tälle? Tai sit jostain saa vedettyä alas sen täältä kuorma-autolta. Kauppakuljetus, kaupasta tuo. Ei kun mä vein viljaa myyntiin, mä tarvin peräkärry johkuun. Mä myinkö mä sen pois, kun ostin jotain, muista enää. Viimeksi kun pelasin tästä 12 päivää sitten vaikka silloin. Ei siis videon tekoaika, sen jälkeen pelasin. Video. Tuolla on olkea, viedään se sinne olkipellolle. Mä pääsisikö tuolla heinäpellolla tämän kuormauksen pois. Ei tää viljan puinti enää olekaan, viljat on puitu, mutta ei se mitään, tuodaan se peräkärry tänne siltä. Saatais vaan jostain sille raktori. Vai pitäisikö se viedä tonne? Ei, kyllä se on pakko ottaa alas, kun se on noin vinos. Jostain pitää löytää raktori tänne. No niin. Täällä vähän tilaa pelloa paremmin, että tässä olkee on, jos olkee kerää lehmille sitten kun keksii jostain paalainen siihen. Pysäytetään vaikka tohon ja pannaan XL toi taka silta alas, että saadaan sitten